No niin, heipä hei taas. Tervetuloa kolmanteen aivoterveyttä käsittelevään videoblogiin. Viime niin kerralla puhuttiin iästä, tällä kertaa puhutaan eläkkeelle jäämisestä. Nämä kaksi asiaa, ikä ja eläkkeelle jääminen, ovat olleet minulle jonkinlaisia kivijalkoja tähän videosarjaan, blogisarjaan, koska olen ajatellut, että kun me olemme sinut ikämme kanssa ja kun me olemme sinut oman elämäntilanteemme kanssa ja tässä tapauksessa eläkkeelle jäämisemme kanssa, niin meillä on hyvät valmiudet, voimat ja resurssit alkaa pohtia myös sitten omaa aivoterveyttä vähän perusteellisemmin. Ja nytpä sitten tähän eläkkeeseen. Olen valmistellut tätä vlogia tietysti vähän katselemalla kirjoja ja googlaamalla sitten netistä, mitä siellä sanotaan. Ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä netistä löytyy paljon todella hyvää materiaalia, jossa käsitellään eläkkeelle jäämistä. Yleisvaikutelma oli se, että aika usein sitä käsitellään nimenomaan kriisinä, eläkkeelle jäämisen kriisi. Mutta tokihan siinä nyt on paljon muutakin kuin kriisin elementtejä tuossa elämänvaiheessa. Mutta tämän lisäksi, että hankin tuota tietoa, niin sen lisäksi sitten kysyin muutamilta Facebook-ystäviltäni heidän kokemuksistaan eläkkeellä olosta, eläkkeelle jäämisestä. Ja ilokseni sainkin yli 30 vastausta, joissa eläkkeelle jäämistä oli tarkasteltu monella eri tavalla, monesta eri näkökulmasta. Osa vastaajista oli ollut eläkkeellä jo pitkään, osa oli vasta jäämässä ja joku oli ihan juuri jäänyt eläkkeelle. Eli tällä aika monipuolisen kuvan sain tästäkin joukosta. Vastaajat olivat ylipäätään hyvin tyytyväisiä olleet työelämässä. He olivat saaneet tehdä mielekästä työtä, motivoivaa työtä ja heillä oli jäänyt työelämästä hyvät muistot. Mutta joka tapauksessa he olivat iloineet myös eläkkeelle pääsystä, olivat odottaneet sitä ja kaivanneet sitä ja huojentuneena jääneet eläkkeelle. Siellä taisi olla yksi henkilö, joka arveli, että hän on, onko hän jäänyt liian aikaisin, että vähän kantoi syyllisyyttä siitä, että pitäisikö jatkaa pidemmälle. Mutta hänkin totesi, että kyllä tämä oli oikea aika. No, miten he kuvasivat sitten sitä eläkkeelle jäämisen hetkeä? Miltä se sillä hetkellä tuntui? Ja olen kerännyt näistä vastauksista tänne omaan vihkooni näitä kuvauksia, että minkä tyyppisiä asioita oli siinä vaiheessa. Niin täällä oli tällaisia. Hämmentynyt olo. Sitten kerrottiin, että eläkkeelle jääminen oli pitkä prosessi. Jollekin oli ollut vaikea prosessi. Joku sanoi, että hänelle se oli täysi sokki. Ja hän kuvasi sitä hyvin elävästi, kuinka pidettiin juhlat, pidettiin puheet, annettiin lahjat hän luovutti avaimet ja kuin veitsellä leikaten seuraavana päivänä kaikki oli ohi. Ja hän koki, että hän ei ollut enää mitään. Pelottavaa sanottiin, joku sanoi, eläkettä odottava sanoi, että pelottaa, jännittää. Jännittää se, mistä pitää luopua. Eli tämmöisiä, miten sitä sanotaan, ambivalenttia tunnetta, että Yhtäältä odottaa, yhtältä pelottaa. Mutta iso muutos, se oli se voisiko sanoa yleinen kuvaus, että miten vedettiin yhteen, että eläkkeelle on ollut iso muutos. No seuraavaksi katselin niitä vastauksia, missä oli puhuttu, että miltä se eläkkeelle jääminen sitten tuntuiko, sinne kotia oli jääty. Niin kyllä se on se vapauden tunne, se on ehdoton ykkönen. Nautittiin siitä, että saa juoda aamukahvin rauhassa, omaa tahtia, lukea lehteä, katsoa televisiota, suunnitella päivän ohjelmaa. Se oli se, mistä nautittiin. Mutta tähän vapauden tunteeseen liittyy muutakin kuin pelkkä ajankäytön vapaus. Siihen liittyy myös vapaus vastuista, velvollisuuksista, aikatauluista. Joku vapautui omasta roolistaan, oli muuttanut paikkakuntaa lasten perässä ja kokenut, että samalla hän vapautui myös omasta työroolistaan. Eli tällä on myös niin tämä vapaus, vapautuminen on monisyinen asia, ei ihan yksiselitteinen. Toinen asia, mikä oli näitä heti alkuajan kokemuksia, oli tämä aikuissosi aikuis kontaktien puute, aikuiskontaktien puute, eli sosiaalisen elämän kaventuminen siltä osin. Eli nämä, tämmöiset niin tuntemustasolla siellä tuli esiin. Mutta sitten voidaan tarkastella, että no, mihin sitä uutta vapaa-aikaa, lisääntynyttä vapaa-aikaa sitten käytetään. Minkälaisiin asioihin. Niin arki, arki se on, joka meitä pyörittää. Ja arki sisältää, se sieltä sitä kodinhoitoa, pihaa, mökkeilyä, remontteja. Voi olla, että sinne eläkkeelle jäämiseen on myös siirretty tällaisia asioita. Sitten kun eläkkeelle, niin sitten me tehdään sitä. Mutta sitten iso asia, joka eläkkeelle jäädessä tulee, on tämä ihmissuhteiden uudelleen en sanoisi arvio, mutta uudelleen käsittely. Miten esimerkiksi omien perhe, oman perheen kanssa, omien lasten kanssa? Miten sovitaan siitä, että kuinka paljon eläkkeelle jäämisen aikana omaa vapaa-aikaa käytetään perheelle, annetaan perheelle, lastenlapsille? Tämä saattaa jäädä joskus käsittelemättä. Ja tuo, ainakin tuolla netissä olevat ohjeet, eri asiantuntijoiden ohjeet korostivat, että puhukaa, puhukaa asioista. Ja tähän tietysti liittyy myös toinen puoli. Mitä odotetaan, mitä eläkeläinen odottaa lapsilta? Onko myös näin päin uusia tarpeita ja odotuksia? Ja sitten nämä muut ihmissuhteet, kun ne kapeenevat, niin sitten alkaa se ihmissuhteiden luominen. Ja joku kertoikin, että hän on oikeastaan alkanut koota uusia ihmissuhteita. Jopa sanoisin englanniksi, connecting people. Ja näin mä luulen, että aika moni muukin on liittynyt erilaisiin ryhmiin. Facebookissa eläkeläiset ovat aktiivisia ja sieltä voi etsiä näitä kotikuntaryhmiä, koululuokkaryhmiä, siellä on harrasteryhmiä, monenlaista ryhmää ja sieltä kautta tulee mielenkiintoisella tavalla uusia kontakteja. Ja minun kokemus ja näkemys on kyllä se, että kyllä eläkeläiset nauttivat Facebookista ja vaikka nuoremmat saattavat naureskella, että no siellä taas ollaan somettamassa, niin kyllä minusta ne ovat ihan mielekkäitä kokemuksia. On kiva saada syntymäpäivänä kymmeniä onnentoivotuksia. Mitäs muuta? No sitten tietysti tulee nämä harrastukset, mihin aikaa käytetään. Kuntoiluun nostettiin kovasti esille, että pitää huolehtia omasta terveydestä ja pitää kuntoilla. Pitää olla itse aktiivinen ja hakea niitä harrastuksia. Eli kaiken kaikkiaan näytti siltä, että kyllä päivät täyttyvät. Touhua on. Ei kukaan, kukaan vastaista ei sanonut, että hänellä tulee aika pitkäksi. Mutta sitten, sillä kuvauksessa puhuttiin myös omasta itsestä. Eli kerrottiin, että miltä tämä nyt tuntuu. Ja onko tämä touhuaminen ja kaikki, mitä, miten päivä täyttyy, niin tyydyttääkö se minua? Voi olla, että nyt koronan aikana tämä on vielä korostunut, kun vielä pitää olla enemmän kotona. Niin siellä tuli tällaisia kommentteja. Mistä saa mielekkyyttä elämääni? Tämä pohditutti jotakin. Mikä, kuka minä oikein olen? Kysyi joku. Hassu olo, totesi yksi. Ja hän täsmensi sitä sanomalla, että on ihanaa mennä soppailemaan ja mennä ulos ja lenkille milloin haluaa. Mutta samanaikaisesti tuntee, että no olisi minulla kyllä muutakin annettavaa joku piti, eräs henkilö piti ihan tuhlauksena, että hyväkuntoiset ihmiset päästetään eläkkeelle, joilla olisi paljon annettavaa, niin yhteiskunta ei enää järjestä mitään, mihin he sitä osaamistaan käyttäisivät. Eräs juuri eläkkeelle jäänyt totesi, en ole sisäistynyt uutta minääni. Olen uusi, mutta mikä uusi? Eli tällaisia kommentteja tuli, jotka kertovat, että vaikka on tekemistä ja touhua, niin kaikki ei silti ole ihan kohdalla, että jotakin puuttuu, jotakin uupuu. Ja sitä kuvattiinkin sitten sellaisena tarpeettomuuden tuntena, että onko minun elämällä mitään tarvetta enää, onko tällä elämällä merkitystä, mihin minun oma kapasiteettini käytetään, sillä ei ole mitään käyttöä, voisinko ripotella omaa osaamista jonnekin. Olen ollut arvostettu osaaja, minulta on kyselty asioita. Nyt minulta ei kukaan kysy mitään. Olisi annettavaa. Tämä on ehkä se johtopäätös, mikä se oli. Että minulla olisi vielä annettavaa. Mutta sitten vastauksessa tuli myös esiin, että eläkeikä tuottaa myös yllätyksiä. Ja ne yllätykset koskivat nyt sitten ikäviä tapahtumia. Lähesten kuolemaa, lähesten sairastumista, kaukaisempinkin ystävien poismenoa. Eli asioita, jotka tuovat kuitenkin tämän vääjäämättömän tosiasian esille, että eletään niin kuin kohti elämän päättymistä. Vaikka sanotaan, että ei eläkeikä ole kuoleman odotushuone, se on vielä aktiivinen vaihe, mutta tällaiset asiat kuitenkin hiipivät mieleen ja tulevat mieleen väistämättä. Se on osa kuitenkin ikääntymistä, vanhenemista. Ja monta kertaa sanotuinkin, että ei ikääntyminen ole mikään mukava asia. Mutta tällaisen kokonaiskuvan minä sain koottua näistä vastauksista ja myös siitä, mitä olin lueskellut. Ja kyllä päätän tämän nyt sitten erääseen kommenttiin, jossa todettiin, että tämä on mahtava elämänvaihe. Saa olla ihan oma itsensä. Olen omillani oma itseni. Tätä tietysti toivoo kaikille. Ja oikeastaan viittaankin sitten televisiossa tulevaan meneillään olevaan sarjaan, jossa eläkeläiset lähtevät maailmalle. Ja sarjan nimi taitaa olla, Lähde vielä kun voit. Niin kyllä minä nyt taidan tämän lopettaa siihen sanomiseen, että lähde vielä kun voit. Ja eikä tarvitse lähteä kauas ulkomaille, ei tarvitse lähteä minnekään ihan mahdottomaan, mutta voi lähteä siitä olotilasta, missä, mihin on tottunut olemaan. Lähteä etsimään myös uutta, lähteä varmistelemaan sitä omaa aivaterveyttä, katselemaan mitä kaikkea kivaa elämä tuottaa. Eli kiitoksia taas, että olet mukana ollut tässä kolmannessa tapaamisessa. Seuraavalla kerralla vaihdetaan vähän teemaa ja aihetta ja sitten seuraavalla kerralla onkin aiheena muisti ja muistaminen. Ja niihin asioihin palataan. Kiitoksia oikein paljon ja oikein hyvää viikkoa taas ja viikonloppua. Tein tätä jo perjantaina, mutta tavataan taas. Moikka!